Tietysti kun teurastettiin, niitä jäi niitä jätteitä. Verestä tehtiin tietysti tätä rössyä, eli siihen pantiin sitä sian rasvaa ja sitten verta ja se uunissa paistettiin ja se oli kyllä hyvää. Ohrajauhaa siihen pantiin vähän sekaan. Sitten mä muistan se, että sian tämä virtsarakko piti ottaa, se oli uunilla kuiviana ja siitä tehtiin meille jalkapalloa. Ehkä pelattiin jalkapalloa.